Moikka! Mun nimi on Sofia ja mä haastan just sut mukaan mun 3 viikon inspiroivaan ja monipuoliseen hyvinvointihaasteeseen. Jokainen meistä kaipaa välillä pienen pysähdyksen, jotta on aikaa katsoa vähän taaksepäin. Ja yleensä sen seurauksena katsotaan myös eteenpäin kohti tulevaa ja löydetään ehkä niitä uusia polkuja, joita kohti kulkea. Mä haluan, että jokainen, joka tähän haasteeseen lähtee, tämän tulevan 3 viikon aikana menee syvälle sisimpään, käyttää mieltä, omaa kehoa ja sen avulla löytää oman sisäisen liekkinsä. Ja sit kun se sun kipinä on saatu syttymään, oli se sit sun uraan liittyvää, urheiluun liittyvää, sun suurimpiakin unelmia, mitkä sä sanotat itsellesi, tai on se sit vaikka uutta energiaa sun arjen pyörittämiseen. Ja mun tehtävänä on auttaa ja kannustaa sua läpi tämän haasteen, mutta kysymys kuuluu, ootko sä valmis ottamaan haasteen vastaan ja keskittymään vaan itseesi.